Mitä merikäärmeet symbolisoi? Karkotettiinko ne maalta vai itsenäänkö ne ui? Tsunamin suuria aaltoja karkuun ne lyö. Joku niidenkin suojelusta tahtoo takuun. Toinen tahtoo uuden epäeläinystävällisen vyön. Evoluutioko meidät myrkytti? Ole ihmisen vika, ei. On koitettu harhaan johtaa, että se olisi saatana, joka omenaa tyrkytti. Onneksi merestä ei löydy omenapuita. Yhdellä keuhkolla on vaikea röökiä polttaa. Ja ahti ruokkii pieniä hylkysuita. Kylmässä vedessä moni karkaistuu. Käärmeet meidän keskellä on vain me. Ja pakostikin jostain ne karkaa. Ja pakostikin jostain ne karkaa. Oh.